tuonne levyraattiin, hei. No mut enhän mä tajuu musiikista mitään. No kuka siellä sit tajuu? Virtanen vai? Ei mitään syytä huoleen. Kato, mä tsemasin Prokiksen sihteeriä. Mä sanon listan niistä biiseistä, mitä siellä on. Ja mä skrivannut sulle, kato tälleen näin, näet sä lapareille. Tälleen kaikki vastaukset. Sä menet sinne levyraatiin vaan. Ja sit sä niinku alat kuuntelemaan sitä mussaa, sä niinku tsiikaat ylöspäin. Ja pyörität kelat tällain niinku päätä vähän ympäri sillain niinku sä kuuntelit kaasut. Sitten koputtelit välillä kynällä henkevästi tällain näin pulpettiin ja tsä sillain. Sitten kieli lippaa suusta näin välillä ja sit sä niinku kuuntelit mussa tulee. Sä koko ajan. Sit kun ne kysyy sulta ja sit sä vaan vastaat suoraan näistä lapareista. Liffa! Semmonen. Ja mitäs siitä sanoo Pirkko Liinamaa? Joo. Oli se semmonen vanha renkutus, mutta siinä oli tommosta ajan patinaa ja tunnelmaa. Ja kai siinä sen verran oli sanomakin takana, että se panee ihmiset vaikka vähän miettimäänkin. Mä annoin 9. Niin. No entäs tämä kunniavieras Kullervo Kankinen? Karmee styki. Kai nykyskidit tämmöstä dikkaa, mutta tämmönen kalkis kuin mä, niin mä en tsennaa tämmöisestä mellusta yhtään mitään. Dorkaa ja karmeita. Two points. Niin sehän oli tämä klassikko metrotyttöjen veturiville tämä. Ai hitsi, no sit mä oon sotkenut laput. Jos mä sittenkin annan 3 pointsia. Terve.